2,4 sekuntia. Joo, siinä meni pari sekuntia. Pari meni nyt hukkaan. Joo. No tilanne on kuitenkin aika hyvä hänen osaltaan. Ja nyt on Sumi, hetkonen, nyt menee pitkäksi. Näinkö pysyykö meni radalla? Pystyy pitämään. Annu Hanhi. Joo, kyllä. Tai no, eihän se mitään tuuria ole. Se on taitoa. Taitoa, se on eikä mitään tuuria. Ei aina tuuria, jos pysyy radalla. Kyllä se taitavat jätkät näitä aaltoja ajelee. Kyllä.